ottelu on päättynyt Tutohokkeen voittoon 3-0. Otetaan Lekin kommentit ensimmäisenä. Päävalmentaja Miikka Kuusela, ole hyvä. No niin, tänään kaveri oli huomattavasti parempi, ettei siitä ei käy. Lassila pelasi huippupeli ja silti on 3 omissa, ettei ei käy selitteleminen tänään. Et oli niinku, peli ilme oli sanalla sanoen surkea ja se pitää ottaa nyt sitten valmennuksen piikkiin, ettei onnistuttu tänään valmistaa joukkuetta sillä lailla kuin pitäisi. Ja ennen kaikkea se, että ei saatu viisikkoina, ei päästy yhdessä karvaa, pyörittiin omissa yksi kerrallaan, teki siellä hommia, eikä niinku saatu hippaa sitä kautta tänään kyllä vastustajasta, että epäonnistuttiin. Että varmasti niinku vastustajan hyvyyttä ja sitten oma heikko suoritus tänään ennen kaikkea viisikkopelissä. Siitä sitten Miika, onneksi olkoon, pisteet kotiin, kommentit pelistä. Joo, kiitos. Kova laadukas peli, että Leki on tosi hyvä joukkue ja oltiin tänään sitouduttu, että mihin kollega ei ollut tyytyväinen, niin mä olin tyytyväinen, että nyt se henkinen valmius oli siellä ja tämä sarja vaatii sen, että se on jokaisella jätkällä, joka vaihto tai se on huono lopputulos ja Lassila pelasi huippupelin toisessa päädyssä, mutta myös meidän Kaarlehto, että mihin erinomaisen tyytyväinen olen, niin meidän alivoima. Käytin vähän kapeampaa materiaalia siinä, niin loistavaa työtä. Ja sitten kolmannen erän johtoasemassa pelaaminen oli niin kuin korkeassa luokassa. Hyvä lähteä tästä pohjoiseen. Hyvä. Sitten kommentteja täältä, kysymyksiä. Se oli selvä. Hyvä. Kiitoksia kaikille. Lehdistötilaisuus on päättynyt.